Craft Royale on 207-osainen työsalkku ja ykkösalustasta löytyy 1/4 tuumaisia hylsyjä. Niitä löytyy 4–14 ja puolen tuuman hylsyjä löytyy 8–32. Tulppahylsyjä puolituumaisia löytyy 16 ja 21 milliset. Lisäksi löytyy puolituumainen nivel ja 1/4 tuumainen nivel. Alustalta löytyy myöskin liukuva T-väänin, puolituumainen ja 1/4 tuumainen, puolituumainen jatkovarsi 125 mm, 1/4 tuumainen jatkovarsi 50 ja 100 mm sekä puolen tuumainen 1/4 tuuman räikkä ja 1/4 tuumainen joustava jatko. Alustalta 2 löytyy lenkkiavaimia 6–19 mm, 180 mm sipuleikkurit, 200 mm kärkipihdit, 8-tuumainen jakoavain sekä 150 mm linjapihdit ja 250 mm siirtoleukapihdit. Alustasta 3 löytyy 2 nailon jousipidikettä 3,5-tuumaisia, 5 metrin mittanauha, mini-liimapistooli sekä liimapuikot, vesivaaka, katkoteräveitsi, vasara, sähköteippi, 175 mm apikopihdit, 200 mm lukkopihdit sekä 60-osainen sarja valikoituja ruuvia ja kynsiä. Alustasta 4 löytyy kellomeisserisarja, jossa on 6 osaa, 6-koloavainsarja, josta löytyy 9 erilaista kappaletta, ruuvauskärjet, niitä 24 erilaista, räikkämeisseli, 14 eri ruuvimeisseliä, jännitemeisseli, koukkuväänin sekä magneettipihdit.